se on niin todella koskettava laulu, että mulla on vähän semmoinen kohta aina siinä, että mä rupean itkettää ihan hirveästi. Kuhat laaksosessa, järven aalto jää. Joululaulut merkitsee mulle hyvin paljon, että ne ihmisten kohtaamiset sekä esittäjänä että kuulijana. Et sen takia täälläkin niitä on kiva tehdä. Siis onhan tää konsertti aivan mahtava tälleen työpäivän keskellä. Me on valitettavasti missattu tää aikaisemmin ja mä aina yrittänyt pongata tän ja nyt onnistuttiin. Ihan kiva. Tuli kyllä tosi semmonen joulunsa tunnelma, täytyy sanoa, että oli kerta kaikkiaan upeat esiintyjät. Ilman muuta ensi vuonna on konsertti, että tää on perinne. Jo 7. kertaa nyt, ensi vuonna 8.